Alright, yeah. Okay. Alright, yeah. Okay, yeah. Full court press, none stress when I'm working. Full court press, none less than 100. Full court press, straight flex, close the curtain. Full court press to the top from the surface. Terve. Mikä maa? Ei tää mitään. Näyttää niinkö sä oot pikku tirsit. Saatko nukuttaa? Sai jopa muutama. Aika lyhyitä pätkiä, mutta mä veikkaan, että on mä varmaan puoli tuntia 3 varttia nukkuu. Kesän nukkuu. Kato ranta näkyy, aurinko paistaa. Ai et. Hei, kehti vaan mulle, että mitenkö... Mä pistin ton navigaattorin päälle. Niinkö... Epäileksä, ettei laivakaan saa perilлекö bussiin? Ei, kato, kun tässä näkyy tuo saapumisaika. 16.45 meillä. Niin, onko se nyt sitä, niin sitä uutta aikaa, sen maan aikaa, mihin me ollaan menossa, vai onko sitä nykyistä aikaa? On. Uuteen aikaan. Eikö tästä mä voin laskea? Kello on nyt 9.18. Ja 7 tuntia 27 minuuttia menee ajaa sinne. Elikö paljonko silloin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Puoli 5, 5. Joo, se on ihan meidän aikaa vissi. Elikkä me ollaan sitä paikallista aikaa siis niinku tuntia aikaisemmin. Joo, näin ainakin mun analogisen kellon mukaan. Hyvää! Oi, nähdäänpä bussissa seuraava kerran. Koita noin räät. Alle mihin ollaan tulossa? Mennään ulkomaille. Mainiolla on joku Teams-palaaminen meno. Lattia kaivosta se puhuu. No niin Matti, kamera käy. Missä me olemme? Ollaan tätä Tallinnassa. Onko tuo polttoainepalo palannut? Ei se vaan sillä vielä onko se aamulla vasta syttynyt? Onko sillä joku käynyt jo varastaa vähän polttoaineet susta? Meillä on ritsattu jo polttoaineet Helsingissä. Juuri näin. Tuskin. Nyt tullaan siihen, että oliks Mika jotain ollut täyteen. Mihin asti me tänään ajellaan? Maddi? Ajellaan 5 asti. Elikkä vielä 7 tuntia. Ajellaan sinne, mikä se oli se koolla alkava paikka? Kaunis. Kaunas. Kauniaisiin. Jos se on ollut Liettuassa. Joo. On. Ja meidän maantietoa opetetaan teille. Kyllä. Netistä. Kyllä sen verran. Huono maantieto itsellekin, että onneksi tämä Euroopan matkailua varten. Näytäpä Matti vielä vähän tarkemmin sitä sun kelloa, onko se minkä merkki? Matti, sä näytäpä sitä munaa. se näkyy jo edellisessä videossa, niin se on samaa kelloa. Ai, mä en oo huomannut. Kato edellinen video, niin sieltä näet sinäkin. Do we have a problem in here? Meillä on keltaista tuossa navigaattorissa. Kysypä Ville, Matsaa jugla! Siellä on Eesa ainakin punainen valo, että kannattaa vähän löysää. Kysypä Villeltä, että haluaako se tehdä ruokaa vielä ajoaikaa. En Ville! Teet on kokkaan. Se oli viimeinen kerta. Joo, aika. Ei riitäkään. Noutoruoka tästä ajoaika. Noutoruoka tai voileipä. Mutta makaronia ei saa. Just. Jaha, nyt meillä menoo tyssäs. Ja syöri mikään, että punaiset valot. Punaiset valot. Tässä oli muuten kolari viimeksi. Siinä oli joku auto paskaa tuossa. Joku ei tiedä. Aika kesäinen keli on tässä. Hei, olisiko semmonen Puola-aiheinen vitsi tähän? Kerro ihmeessä. Mitä puolalainen tekee uimahaltaas? No. Polski. Me ollaan menossa niinkö Puolaan. Ja tännehän on aika pitkä matka. Kyllä. Nyt mä en tiedä miksi Kilipurikin kestää niin kauan välillä käynnistyä. Eikö miksi? No. Nää tulee kipinä Puolasta asti.
Sitten kahtoa sinne kun Kävikö näin, että mä olin ainut joka nauraa? Me mennään käymään kuule nyt semmosessa paikassa, että kukaan ei usko tätä todeksi. Car Vertical ei ole vain botti internetissä, vaan se on ihan oikea paikka. Niillä on 2 toimipistettä Varsovassa ja Varsova on puolessa, ei se ole siellä. Se on tuolla Vilnassa ja sitten se Kaunasissa on toinen. Ja me mennään sinne Kaunasiin ja me mennään tapaan niitä. Eli käydään katsoa vähän niitä, en mä tiedä käydään katsoa niitä toimistoa vai mitä ne käydään tekemään. Mutta nyt ollaan ajamassa ohi ja meillä on ihan hyvin tilaa, niin käydään katsoa, että siellä on ihan oikeita ihmisiä töissä ja oikeat ihmiset sitä hallinnoitteen. Niin käydään morjestaan niitä, kun meillä on sen verran aikaa. Sinne on matkaa 80 kilometriä, niin siellä nähdään. Ja me käydään syömässä ja sitten siellä ei saa. Karveri. Jätä tähän kajulle, niin kuin se sanoo. Jätetäänkö me tähän laitaan vaan? Komia on rakennus. This is your BMW old or new? The old one, yeah. Car Verticalin pojat on vähän ihmeissään täällä, että mitä ajetaanko me tämmösen. Se ei varmaan ole hirveän yleinen, että bussista rakennetaan kuljetuskosta. Kato. On se oikea paikka, vaikka mä sitä kyllä alakossa silloin epäilin, kun mä ensimmäisen kerran kuulin siitä. Pitäisikö sun sanoa, että jos joku on miettinyt, että miltä Car Verticalin tilat näyttää? Tässä on yksi niiden tila. Jos on joku, pitääkö mun nyt sanoa? Kauniaisissa. Tämä on se toinen paikka, niillä oli toinen. Vilnassa on toinen paikka ja täällä on, tämä on ilmeisesti pienempi paikka, että niillä on pääkonttori Vilnassa. Mutta näyttäisi aika pramialta paikalta tämäkin konttori. Tämä oli hyvä käynti, saatiin syyäkin ainakin. Joo, asu. Aika siistit nämä tilat niillä täällä. Ja sulla oli, mitä sä pelata jotakin Trackmania? Sitten tuolla vähän peikkaria. Oliko siistiä? Joo. Sä joudut pitää tosi korkealla tätä kameraa, että se on samalla korkusella mun kanssa. Vähän kanssa. Täällä on. Siellä on kaveri, jonka kanssa niin me tehdään kauppaa ja tässä on yhteispäällikkö säännä. Mutta nyt me lähdetään jatkaa. Meillä on, kello on tällä hetkellä kohta 7:30 ja kohta se on 7:30, kun me ajetaan Puolan puolelle. Eikö sitten kun me päästään Puolaan, niin se on taas 8:30, koska tässä on tunnin verran suurin piirtein matkaa Puolaa ja siellä vaihtuu aikavyöhyke. Vai vaihtuuko se nyt siellä? Ollaanko me vielä selvitetty sitä? Mä en osaa sanoa. Toivottavasti se vaihtuisi. Mun kellossa ei vai. Eikö? Erkki, kamera käy. Muistakaa, nyt kun ootte ostamassa autoa tai että kiinnostaa teidän autohistoria, niin Car Vertical. Elikkä jos ootte vain ostamassa, niin kannattaa oikeasti aina, että se on tosi pieni raha, mitä se maksaa, ja se te saatatte oikeasti saada tosi paljon tietoa teidän autosta tai muuta, että jos on jotakin piilovaurioita. Tässä on Bemari ykkössarjalainen, näkyy tässä onnettomuuksia heti, ja taksina ei ollut, ei ole varastettu, ja ajokilometrimäärä pitää paikkaansa. Eli tää on tällä hetkellä tää on ihan Suomi-auto ollut, ja täällä on tapahtunut sitten kolari tälle autolle, se on tapahtunut itse asiassa. Milloinhan se on tapahtunut? Toukokuussa. Ja se on sitten korjattu sen jälkeen ja laitettu ihan liikennekäyttöön. Eli se saattaisi vähän harmittaa, jos sä ostat tämmöisen auton, mikä on pitäisi olla, että se on hyvä. Ja sä et välttämättä huomaa mistään sitä, kun se voi olla korjattu niin hyvin. Mutta kyllä tuon pikkusen harmittaa, että sulla on keula ajettu tuolla ja ruttu, niin siellä on ihan varmasti piilovikoja, mitä saattaa tulla. Niin kannattaa oikeasti sitten, jos ottaa ostamassa, niin tarkistaa. Se on. Meillä laitetaan linkki tuonne meidän lisätietoihin, tai sitten sinne voi kirjoittaa sinne, mikä se on sinne etukoodi, niin sinne laitetaan Motorsport. Se hyödyttää meitä, ja te saatte sitten 10% alennusta. Niin. Muistiko käyttää Car Verticalia? Paljonkohan menee tästä ja mihin tästä menee? Ollaankohan me jollakin. Sehän meni pois.
Isua paanaa perille asti, ei siinä oo mitään. Mä äsken analysoitin reitin ja se on valtatietä. Tuosta kun lähdet liikkeelle, saat suoraan ajaa sinne padokille asti. Puhuu sähköstä. Ai jää. Joo, navigaattori on mulle sitä varten. Ja kun pitää se iPhonein navigaattori, niin ei tarvii ajaa näitä pikkuteitä. Se on ehkä parempi, että mä kahtan tuolta Mapsista reitin, niin Eikä miten meni eilen? Ja kuuntelepa taas. Eikö ollut eilen teillä nyt viimeisenäkin, niin se meinas ajattaa teitä jotenkin hevonhuitsiin? Jotain kiittopolkua. Sitten Vainio piti päästä. Kyllä me mennään tää toista kautta kuitenkin. Kyllä sitä teki pahaa, kun se on niin monta kertaa aina jo pitää uskoa Androidin Google Maps. Kun aivan mitä sattuu kylttiä silleen, no Mapsi näyttää oikealle tästä. Säästä. Todennäköisesti nopein reitti. Tähän on sit Vainio tyrkännyt pelipaikalle, jos olisi polttaa. No aivan varmasti, mutta 6 kertaa eilenkin tankattiin. Se halapenee matkan mukana. Mä en tiedä mikä logiikka tässä on. Onko Lautsissa ollut ahasta? No vähän ahasta ja meidän bussikin keveni jonkun verran. 12 tonnia oli maksimia rajaa täällä, niin tää on nyt alle 12 tonnia. Me päätettiin sillä lailla. Tehtiin yhteinen kompromissi. Ei tarvinnut kiertää pitkää lenkkiä. Ei tarvinnut kiertää pitkää lenkkiä. Tai katsotaan nyt, kun me päästään, minkälainen puusilta siellä odottaa meitä. On se aika iso stadio. Sulla on vilikku päällä. Huomenna. Missä päin Teija on? Mä oon Puolassa. Lotsissa. Joo, Lotsiin tullut. Paikallisesti tai eikö se lausutaan Buts? Butsissa ollaan ja aika siistit puitteet täällä. Ei ottanut Mikakaan ennen ajaa tommosella stadionilla. Jalkapallostadionilla tuo oli vaan mikä ei. Joo, Se on tää taas käy valvonnassa. Vaalassa. Niin. Siellä alkas niinku ensimmäiset harjoitukset tänään ja illalla sitten lajittelut. Auto on taas ehjä ja toivottavasti se on ehjä vielä tämän päivän jälkeen. Oliko siistit vessat? Vessat oli viimeisen päivän. Onko Aivan ollut uudet. Siistit suutut? Siistit suut. Joo. Mä en oo itse asiassa ite vielä käynytkään tuolla stadionilla kahtoon tuolla paikkaa. Mä tulin vasta eilen illalla. Lento meni hyvin ja Lento meni hyvin ja bussimatka meni hyvin. heimopäällikön rouvan kanssa tuli. Joo, mä tulin heimopäällikön rouvan kanssa. Okei, sun tyttökaveri, ei se niin Ei ole vielä rouva, eli antoi pientiä mahdollisuuksia. Ei se ole vielä rouva. Ei se ole vielä rouva. Joo. Olisiko siinä se ollut tämä Jänis? Joo, se on tehty nyt jäniskevetykset ja aamupalaverit. Kerrotaan Mä olin taas. heimopäällikkö lähti eilen hotellille rouvan kanssa ja yksi tehtävä oli ottaa rouvan kassi mukaan. Niin, mitä täällä näkyy? Näyttäkääpä sieltä ryhmästä, minkä se otti, se kuva. Siellä on tosiaan Henna. Täällä on ne Kaikki rouvan tavarat ja tuossa on sitten... Siellä on meidän kenkäkassi. Se otti meidän työkenkäkassi. Meidän työkengät otti matkaan. Ei voi sattua kun Mikalle tuommoista. Avonainen pussi, siitähän laukku, niin miten sitähän näkee silmiä kääntämällä, että mitä se niinku sisältää. Ei se. Ei. Ja kun meillä ei ollut edes kiire. Siellä olisi ollut niille vähän herkkuja ja kaikkia, niin ne taisi syödä kenkiä nyt. Miten me unohdettiin noita ei muuten tänne ei otettu? Meillä oli heimopäällikön yläsäkykin vappana. Niin oli. Ei kauvallattiin. Käytetään tänään se. Kyllä. Joo.
Fiilistelypätkät muistakaa ottaa aina jalalla. What? Miten se onnistuu? Jokke, miten sä sen? Ei saake. Ei pysty. En minä pysty. Ei onnistu jalalla, sitten ei millään. Pitäisikö meidän ottaa pieni haastelu tuossa? Mä voisin sitten sanoa vielä. Otetaanko tuolla ulkona vai tässä? Ulkona. Okei. Hello and good morning. Ollaan täällä rajalla. Ja jos en ole vielä sanonut, niin mä haluan sanoa siitä, että siis ei olisi ehkä uskonut vaikka nyt silloin 2016 tai vielä 2 vuotta sitten, että me tullaan ajahan tämmöisellä Speedway-stadionilla, joka on loppuun myyty lauantaille. Täällä on 20 000 paikkaa, istumapaikkaa. Ja ne on tehnyt pelkästään tätä kisaa varten tänne oman uuden asfaltin ja sitten ne repii sen pois se asfaltti. Eli täällä ei oo mitään pelleille, että se on oikeasti ihan ne kyllä tekee tämä eteen tosi paljon. Täällä on nyt kuskeja on 50-60 väliin tällä hetkellä. Ja treenit on alkanut. Rata näyttää aika haastavalta. Ja siellä on, kun se on pelkästään betonia, niin tosi paljon tulee kyllä käymään, että nyt videolla takavalo brand new, takavalo almost brand new. Mulla on vahva veikkaus. Keijolla on semmonen tunne, että ne ei ole ehjät enää tämän jälkeen. Mikä tunne Teijolla on? Jos Keijolla on Samaa tunne. Keijolla on semmonen mitä Teijolla. Niin. Mutta mä luulen, että tästä ei ole muisto jäljelläkään. Nauttikaa nyt siitä. Oisa sinne voi laittaa se trikkinäisenkin. Ei, se on finaali, niin nyt annetaan kaikki. Toivottavasti auto kestää, auto toimii ja näin. Mutta tämä on tosiaan tilanne ja meillä alkaa reenit puoli tuntia. Widzimy tam jakieś uszkodzenia w tylnym zawieszeniu, mocno widać ewidentnie. Mocne uderzenie, doszło tam do sporych uszkodzeń tego samochodu. Se on näin. Harjoituksen päivä. Joo.
Varmaan videolta näkee, kun olisi hyvin meni. Ei ollut polttoainepainetta. Mikä se on? Pumppu petti. Ei, pumput oli vähän niinkö päin peetä tuolla. Eikö se joku lutuussa? Joo, ja sitten letkukin oli vielä vähän lutuussa tuolla. Se ei ole oikein hyvä systeemi tuolla kämellä. Hei, aika liukua sinne jotain. Lubrikantteja. Hirviästi en vihtis laittaa tänne, kun tää on polttoaine. Mitä sieltä löytyi? Oliko siellä selkeä vika? No. Tää oli suolet oli irti ja toinen oli sitten kun se oli irti, niin sinne oli mennyt muovinpala poikittain väliin. Tehdään nyt tähän tämmönen pieni patenttiloss-patentti. Pieni. Hyvin pieni. Pitäisikö mun syöttää sää väliin sekin? En tiedä mitkä kaikki kerkesi tullaan jo videille, mutta harjoitukset ei aivan mennyt sitten nappiin. Ei, polttoainepaineet droppas. Pitääkö se vetää 2 näin ja sitten vielä vetää ne toisiinsa, että ei pääse luistaa? Tää ei voi, niin no. Laita nyt niin, Että se mieluummin tekee idiotti varmaan siitä. Eli luonnollisesti auto ei toiminut. Joo, ei toiminut Ajasta ei tullut polttoainepaine. mitään. Niin, ei sitten tullut niinku yhden mitään, ei se ollut yhtään tehua. Joo, ja sitten katon niin, on kyllä nihkiä. Nyt kun meillä on ne ohjaus muutettu, että meillä oli ennen kasteri 8 astetta, nyt me muutettiin 5,5 asteeseen. Niin. Se on erittäin erilainen ajaa, niin tää on vähän huono, että me nyt ei saatukaan sitten ehejää reenivetoja siihen. Mutta kokeillaan nyt laittaa nämä vähän eri lailla ja toivotaan, että se toimii. Meillä on vielä yhdet treenit jäljellä. Tää ei voi sanoa reenejä, siis tää menee sillä lailla. Sä saat aina vetää 2 vetoa yhtä soittua ja sitten sen jälkeen niin sulla on toiset treenit ja siellä saat vetää todennäköisesti 2 vetoa yhtä soittua. Niin emme keretty korjata tää tuossa vejon välissä sitten, että se on eka treenit meni siinä, että tää ei toiminut ollenkaan. Onko vikaa Puolassa vai miksi auto ei toimi? Se oli pumpussa. Eli Puolassa ei oo mitään. Ei Puolaa, ei. Mitä? Niin, että vaihdetaan maata, jos on Puolassa se vika. Ei oo kuskia. Vain kuski on. Hullu kuski. Ei siinä ollut kuski. Ei se oo tuossa. Olen masentunut. Laitetaanko pelti paikalle? Czekamy teraz troszkę, aż opadnie tym. Ihan ok mun mielestä niinkö siihen nähen, mutta on siellä nyt parannettava. Aika paljon, mutta saatiin tuommoinen, mutta välitys on liian lyhyt vähän. Jaa. Tuleeko sitä savua ollenkaan? Tulee, ei siinä mun mielestä mitään. Tuntuuko sulla, että se loppuu kesken? Tää menee koko ajan rautitavasta. Mutta sulla on kuitenkin aika oli siellä keskikastissa, että
ja savuakin tuli, että en mä tiedä. No, Sähän sitä ajat. mutta mieti se toiseen sisäklipiin, eli kolmosklipiin. Mä ajoin yli. Sä ajat yli molemmilla kerroilla pitkäksi. Sen verran. Kyllä se siitä. Näitä harjoitusvetojahan on vielä niin paljon jäljellä. Ehkä yksi. Harjoitukset ajettu. Yes, kyllä. Ja no nyt se toimi sillä pikkusen saisi olla napsun pitempi tosiaan se välitys. Mutta joo, kyllä mä nyt pääsin onneksi sinne muurille ja 4 on vielä sillä, että se on hankala, mutta en mä tiedä muuten onko sillä niin älytöntä ongelmaa. Huomenna jos toivottavasti päästäisiin kaavioon, niin päästäisiin huomenna sitten reenaamaan enemmän. Mutta joo, nyt vaan pitää kahtua, että no joka juttu on varmasti kiinni ja siellä ei ole minkään valtakunnan ongelmaa tuolla. I tak jak właśnie powiedział, to jest teraz dużo bardziej przyczepny, ale w tej chwili jak po nim chodzą jest dużo bardziej nagumowany. Look here, Vika. Great. Okay. There we go. So, hello. The race was good, but the car was bad. No, the race was good. And the car was also good. Yes, all perfect. Hei! Mä luulin, että tulee 60, mutta se meni paremmin. Se oli ihan oikos linja. Loppuu vaan enemmän vähän vauhtia, niin saa ajaa sen vähän jarrua vasteeseen ihan kokonaan. Mutta ihan siis tähän reenimäärään nähden ja tuohon ohjaukseen niin todella tyytyväinen. Että tuo oli yllättävän hyvä tuo ohjaussysteemi. Mä luulen, että nyt meillä on vähän paremmin se resepti, eli me ruvetaan tästä nyt saatiin hyvää kehitysaskelaa ainakin eteenpäin, että se tuntuu ainakin nyt siltä. Mutta ihan hyvä veto. Nyt meillä on hyvät pisteet Pohjalla, napsu enemmän sitten tuohon seuraavaan, niin Vielä paremmaksi. Vielä paremmaksi. Ja. Jaa. Ja. Kiitos. All the Rentop guys are also here. Yes. Cheering me up.
kuvataan kamerat. Miten meni? Ihan jees, ihan jees. Hymyilyttä. Se oli meidän parhaat DMG-lajittelupisteet. Ja siis... Ei oo kameralla kuinka paljon oli pisteet. Ei, ai. 87, tällä hetkellä sijaa 6, mutta todennäköisesti tulee tippuun, mutta ei se mitään, me ollaan oikein tyytyväisiä. Me tehtiin ne ohjausmuutokset, niin tuo auto on huomattavasti helpompi jotenkin ajaa ja sitten mulla ei oo periaatteessa nyt tiedäkö semmoista niinkö, ei tuu semmoista vaan se on vaan niinkö sillain niinkö nice and easy, helppoa ajaa. Mutta joo, nyt on niinkö hyvät lähtötilanteet meillä huomiseen päivään. Ja katsotaan nyt kaikki, että on varmasti kunnossa, mutta erittäin tyytyväisiä. Vieläkö me joku, ne sanoo liveessä, että ensi vuodelle meillä on tulossa uusi auto, mutta ei meillä vielä ensi, kyllä me vielä pysytään tässä, ellei joku osta sitä, onhan tuo auto myynnissä. Mistä siis tämä tieto tulee? Niin mistä se tulee? Mutta hyvä homma. Ruvetaan tekemään ja valmistautuu seuraavaan päiväänkin, mutta nyt mä haluan käydä katsoa vielä vähän vetoja, kun mulla on tää fiilis päällä. Ja ei oo edes kylmä, vaikka täällä on muuten kylmä. Yes. Ei alataan mäkin. Alata. Puhutaanko me vierin? No puhutaan. Ulostuloa, että missähän kohti sieltä tullaan. Niin. Tämähän meni hyvin, ei siinä mitään. Ne sanoo, että pikkusen aikaisin, mutta kun se näkyy siinä sitten se korjaa sen jälkeen. Niin kato tässä. Niin. Tähän on hyvä aloittaa aamu. Mä olisin saanut nukkua kuule 10 asti vaikka. Niin, 8 ylös. Mutta oli hyvä. Kävi aamulla hotellissa ja on nukuttu hyvät yöunet. Meillä tulee vastaan Alex Holvnia. Eli se on ukrainalainen, joka ajaa semmoisella F22 Bemarilla, jossa on B58 moottori. Arvostan hyvää kompo. Mutta koitetaan vähän kahtua sitä ja opiskella sitä ja se ajotyyliä. Mä kerkesin eilen nähdä sitä sen seurausta, niin se oli kyllä järkyttävän hyvä. Se on näin lähellä, kun se seurasi Evansiakin. Niin. Mutta nyt me valmistellaan, että kaikki on kunnossa. Ja sitten kohta meillä alkaa reenit. Tai no milloin? 3 tunnin päästä. 2 tunnin päästä on kuljettajakokous sitten. On meillä vähän tässä vielä aikaa. 3 tuntia. Keretään vielä juoda pannullinen kahviakin. Mitä teit? Työkengäkki on tullut takaisin. Niin. ei oo mitään, sä oot täällä jo kaikkea tehnyt. Sä oot perävälityksestä. Juu, me on vaihdettu. Vähän pitemmän. Juu, vähän pitemmän. Tai en mä tiedä, niin se on vaan enempi niitä. Hampaita. Se on samaan pituus. Ei ne me kato ne hammaspyörät, niin ne on vain eri kokoiset, ei ne sen pitemmän. Joo, kyllä. Joo, mutta välitys on vähän pitempi. Se vähän näytti, että sillä saisi olla enempi renkaalla pyörintänopeutta. 3 oli aika rajoitin. Joo, se meni vähän rajoittimella. Niin. Ja mä luulen, että siellä on aika nopeita autoja kesällä tulee vastaan. Tänään näyttää aika hyvältä kelikin vielä. Mutta se vissiin tulee illalla vettä, en oo ihan varma. Joo. Sehän tämmöstä, no nyt se sieltä aamuaurinko tulee. Aamuaurinko, siellä ihan paistaa. Tai se tänne risukassaan paistaa. Ei tämä risukassa. Tää on pelti. Mä voin tämä yövalo jo sanoa. Yövalo. Tai työvalo. Mahastava sai kiinni. Hän tästä on alkoi laittaa. Jo pari vuotta reenata, niin kyllä se. Oi. Sä varastat. Niin varastankin. Ja salaisen pitää vähän varastaa kivasti. Aika lähellä. Kirkko on haastava. Ennakoitit saatana. Mutta sä veit molemmilla käsillä sen. Miltä Matti on tuntunut kuvata tällä tänä viikolla? Ihan siistiä. Pitäisikö sä Jokke takaisin tänne? Kyllä Jokkea tietenkin on ikävä, mutta näkee hyvältä paikoilta. Jokkekin aina kyllä nuo kisaa. Niin pitäisikö Jokke nyt kuvata sitten, kun se editoi teetään niin omaa naamaa, kun se editoi teestää kuin tyytyväinen se on. Joo. Se on melkein kaikki on laitettu niinku eri kansioihin. Ja kyllä ne sieltä löytyy aika hyvin varmaan. Ollaanko me tehty kaikki niin kuin se käski tehdä? Suunnilleen. Se on. Pyysi, että joka päivä meillä eri kansio, mutta mä nyt yhden kansion tein, niin ei sillä ole varmaan 3 päivää. Ja miten GoPro? Onko eilen tyhjennetty ja lajattu? Tänään laittoi just äsken laturiin, kun tuli tosta listasta. Mutta siellä oli 50 pinnaa. Siinä se näkee, että kuin hyvä tämä lista on.
Vois unohtua aika paljon kaikki. Ei jaksanut kulkea kolmosella. Niin. Mä seurasin kakkosvaihteella, niin nyt taitaa vanhaa välitys takaisin ja toivotaan, että se on parempi. Se stumpas lähösäkin. Mutta ei mitään, nyt tehdään säätöjä ja nyt kokeillaan kaikki. Joo, mä vaihdoin aamulla välityksen. Sitä sä nyt mennä. Ajattelin vaihtaa välityksen. Joo. Ei Mikä ollut. välitys? Laitetaan samaa mikä meillä oli eilen. Ei vaikka mitä teki, niin ei jaksanut sutata. Käytkö sä hakkaa? Ahtolemmari irti. Se on lähtenyt. Onko se mennyt poikki vai lähtenyt? Eikä irtoa kerralla. Ei aftopainektarkaan nyt niinkö tuolta Niin. Sen takia se ei jaksa mennä. Шукать эскалатор. Sen lemmarin ja mä laitan nää itse, niin se tulee kuntoon. Ei tästä tuu mitään. Ei oikein mene reenitty hyvin. Täysiä.
champion Alex Golovnia. Once again, fans from Finland are on their feet, standing and cheering their idol, keeping their fingers crossed for Mika Kespikorpi. Mika was 13 qualifiers. Yesterday, Alex was in place number 20, and let's see how it goes. No niin. Se on ensimmäistä kertaa päästiin top 16 vaiheeseen. Siinä oli vähän jotakin kysymysmerkkiä niille, että käyttikö Mika liikaa käsijarrua tuossa Endryssä tai jotain, että ne vähän niin syyllisti sitä. Mutta mä en nähnyt siinä mitään kyllä virhettä ja pojat justiin kattoo tuolla sisällä uusintana sitä, että oliko siinä mitään. Mutta kuitenkin nyt top 16. Noin vaan. Niin, miten se oman kylän kiiveri sanoo? Huomenna nähdäänkö itsekin laitetaan top 16. Ei se sanonut, että laulu. Miten se sanoo? Eikö laulu kuoroon? Ei mitään. Kaveri tuli vähän ahaisesti niin sanotusti ja justiin katsottiin tuomarin puheet, että ei kai siinä mitään. Top 16. Mikä 5? No mä harmittaa, kun mä en päässyt ajamaan sitä. Mut siis joo, nyt meillä oli itse asiassa silloin tavoite, kun tultiin DMECkiin, että me halutaan päästä top 16. Tavoite saavutettu, mission completed. Ensi vuonna ei tarvitse päästä sitten, kun palakin noin. Ei ensi vuonna voitetaan, katsotaan mitä me keksitään tulevaisuudessa. Nyt on hyvä, nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Ei oo mitään paniikkeja mihinkään suuntaan. Ja meillä on vastassa Peter Wiesekki, viime kauden mestari ja tämänhetkinen pistejohtaja, joten joudutaan laittaa kaikki. Mutta kinttaa ei tailata tiskiin, se on varma asia. Me annetaan täys veto sinne ja katsotaan miten käy. Aina on kaikki on mahdollista. Idealna podryjka. To już mogę powiedzieć więcej, no. Aika siistiä. Onko täällä vähän porukkaa? Onko? No on. Tuliko mä liian lähelle linssiä jo? Kuuluu vaan puhe. No se on niin, nyt pitää kuulua puhe. Kato, siellä on katsomot ja siellä on meidän kannustusjoukot. Ja paljon suomalaisia. Kiitoksia kaikille suomalaisille, jotka on tullut kahta ja kiitoksia, jotka on kannustanut siellä kotijoukoissa. No mikä on mestari fiilis itsellä? No nyt on hyvä fiilis. Nyt ei oo enää mitään huolia. Kaikki on hyvin. Nyt tähdätään vaan kovemmin ja enemmän seuraavaan kauteen. Here we go. Behind
Vinsec and Keskikorpi, unknown territory for the championship. This is it for the championship, and look how slippery it is. This has changed the game massively. Vinsec deals with it though like a champion does, into the outside zone, and Keskikorpi can't hang. He shuts the car down, he's on the inside, wheels on the inside edge of the track left no grip, no smoke whatsoever, but Vinsec does what a champion does. He deals with the situation, Dave. He can put his mind where it needs to be, forgets about the water on the surface, and he drives that car to its absolute limit. Vinsec proving, turn by turn, every inch of this circuit, why he is the current reigning and points leader. Well, I'll tell you one thing, if you're Jack Shine... And Keskikorpi comes off the line, ready to lead out Vinsec for the second half of this battle. Vinsec already one step into that grade 8. Vinsec takes a very tentative initiation. He knows that Keskikorpi isn't the strongest. Oh, and he's hit the wall. Keskikorpi keeps a hold of it though, as he now starts to wander and waver way off that qualifying line. Keskikorpi makes it through that inner zone as he transitions back, and you can see this track absolutely like drifting on ice, as Keskikorpi has no pace, no grip, no chance to even get that car around. He goes way wide as Keskikorpi just about keeps it on circuit. Vinsec, how does he deal with this? As Vinsec massages that S15 into the zones, as Keskikorpi once again fires sparks into the air in the face of Vinsec. They come down across the line, and the job is done. Wow. Ja semmonen finaali oli siitä. Ei hitsikö mä ajavuin ne sisällä, niin en mä pystynyt ajaa aina seuratessa, mutta mä olin niin tyytyväinen mun liidi. Katsoinko sä perään vielä? Se sai vähän selkää. Meidän ensimmäinen kausi Driftmastersissa tuli päätökseen nyt, ja mä oon niin, siis ensimmäisenä mä haluan kiittää tiimiä, kaikkia, jotka täällä on ollut apuna. Se ei ole pelkästään mekaanit eikä mikään muut, eli siinä on niin paljon kaikkia mukana. Siinä on myymässä Hanna, ja siis meitä on niin paljon ollut niin kaikkia tässä mukana, ja hienoa, meillä on äiti ollut kannustamassa nyt jo useammalla. Kaikki on niin täällä, ja siis aivan sikamahtava. Nyt ensimmäinen kausi on saatu ajettua, ja sponsoreita. Sponsoreita haluan todellakin kiittää, koska ilman niitä ei olisi mitään mahdollista ajaa tätä. Ja siis nyt meillä on haju, mitä tää homma on, mitä meidän pitää kehittää, ja nyt niin tällä tiellä niin seuraava kausi tähätään jo tosi korkealle, mutta kyllä on vielä kauempana katseet, eli jossain vaiheessa kyllä mekin voi olla se mestari, että me ei olla tässä vaiheessa, ja siinä vaiheessa me ei olla top 16 iloisia, vaan mulla on vain voitosta iloisia. Pitää olla kato vähän sellaisia pieniä haaveita siinä, mutta kiitokset kaikille, ja nyt me ruvetaan varmaan purkaa varikkua, koska huomenna saattaa olla, ettei aamulla kiinnosta ehkä niin paljon purkaa sitä. Tästä jatketaan. Se päättyi taas niin, että sai jo seinä.